Moikka! Mä oon Tini Antikainen Neliöt liikkuu LKV:ltä ja mä toivotan teidät tervetulleeksi tänne ihastuttavan vihreään Järvenpään sortoon. Tämä uniikki ja laadukas vuonna 2022 honkarakenteen runkoon valmistunut hirsilinna sijaitsee upealla reilu 1200 neliön kallioisella rinnetontilla. Talon omistaja on suunnitellut tämän talon yhteistyössä arkkitehti Harri Laurosen kanssa täydellä sydämellä ja kaikkea ajatellen. Mennäänpä katsomaan, mitä sisältä löytyy. Linnamainen ulkokuori yhdistyy moderniin suunnitteluun, energiatehokkuuteen ja loppuun asti mietittyyn toiminnallisuuteen. Kotiin kuljetaan suoraan hissillä, joka erinomaisena lisämausteenaan tekee talosta myös täysin esteettistä. Hirsi hallitsee myös tämän talon sisätiloja. Luonnonkauniin ulkonäön ja ihastuttavan tuoksun lisäksi voit miltei tuntea, kuinka puu hengittää. Olohuoneen ikkunat sijaitsevat peräti 7 metriä katutason yläpuolella. Tämä tarjoaa yksityisyyttä ja linnamaisen ulkokuoren lupailema fiilis. Laadukas saksalainen Noblessan keittiö on varustettu integroiduilla koneilla ja suurella keittiösaarekkeella. Erilleen sijoitellun päämakuuhuoneen yhteydessä on oma kylpyhuone. Täällä saat olla täysin omassa rauhassasi. Kaikki talon makuuhuoneet katselevat kauniisti metsämaisemia. 2 makuuhuoneesta on sijoiteltu vierekkäin ja niissä molemmissa säilytystila on hienosti huomioitu. Upeassa lasiseinäisessä saunassa on heti valmis kiuas ja upeat näkymät suoraan ulos. Nämä ovatkin olleet ehdottomia vaatimuksia saunaa rakentaessa. Pesutiloista on suorakäynti terassille, jossa voit rentoutua ja jäähdytellä joko terassin lasitetulla tai avonaisella ostolla. Onko tässä sinun unelmatalosi? Ota yhteyttä ja tule tutustumaan tähän ihanaan ja uniikkiin kokonaisuuteen. Nähdään Järvenpäässä!